yksin kirkossa. Talvella pikkupapin kirkkoa ympäröivä aro oli tuulten ja tuiskujen sylissä. Joskus lumituisku oli niin sakea, ettei kirkkoon tullut ketään pikkupapin lisäksi. Silloin hän toimitti yksin palveluksen, sytytti kynttilät ja puhui Jumalalle. Rakas Jumala, katso armollisesti tämän kyläpahasemme puoleen, niin näet, miten monta vaivaa ihmisillä täällä on. On kolootusta, jos jonkin moista, ja tämä kylä on puutteen perä, josta aina välillä leipäkin loppuu. Minä olen tämän seurakunnan pappi, mutta toisinaan minusta tuntuu, että en osaa ympärilläni olevia ihmisiä auttaa. Minä kuljetan mukanani niitä salaisuuksia, joita he minulle ripittäytymään tullessaan kertovat, ja jotka joskus tuntuvat hyvin raskailta kantaa. Uskon, että vain sinä voit auttaa, ja siksi rukoilen tässä tyhjässä kirkossa, että kuulisit minua ja ymmärtäisit hätämme. Anteeksi, että vaivaan, päätti pikkupappi puheensa. Usein tapahtui, että pikkupappi sai tyhjässä kirkossa merkin, joka antoi hänelle toivoa ja voimia. Näytti siltä, kuin kynttilänliekkien valossa olisi ikonin Jumalan äiti hellästi hymyillyt ja hänen sininen viittansa olisi liikahtanut. Pikkupappi tunsi itsensä onnelliseksi, ja kun hän taivalsi tuiskun läpi kohti kotia, hänen sydämessään lauloivat linnut, ja hänen silmänsä olivat kirkkaat ja iloiset. Nyt ei tuisku tuntunut miltään, ja vaikka arolta tulevat tuulet pyörittivät pikkupappia miten mielivät, hän ei niitä kauhistunut. Pelot olivat kadonneet, ja hänen mielensä oli rauhallinen ja tyyni, kun hän tupaan päästyään sytytti samovaarin ja valmisti itselleen teetä. Mitä se pappi tekee tuossa kuvassa? Se sytyttää kynttilöitä. Niin, tai tuommoista lampukkaa. Käännät sä sitten sivua. Mitä siellä tapahtuu? Tässä ei luekaan mitään. Ei, se taitaa olla siellä tuulessa ja tuiskussa se pikkupappi siinä kuvassa. Onkohan se menossa kotiin? Tämmönen, että sen koti on tuommoinen. Vai onkohan se kirkko siellä? Ehkä se kirkko oli tuo. Kun siinä on risti ja tuossa ei. Joo. Ei varmaan tää oli lähtemässä varmaan hiihtolenkille.